Kontsa TV, pääsiäispesiaal. Munat pystyy ja ala ohjelman ystävystyy. Kontsa TV, pyhää materiaalia. Sinulle ja minulle. Uskomatonta kamaa. Uudelleen syntymä ja ylösnousemus. Se riski vähän niin kuin. Sitten kaikkein tärkein vielä. Mä juttelin mun enkelihoitaja Maria Nordinin kanssa. Ja hän ihan lastensa kanssa maalaa muniaan tälleen sinnetyn. Siitä ja tällaisia munia maalataan lasten kanssa sitten. Tähän tällainen kaunis menkkamuna. Että tästä vähän sormiin jää tällaista pientä, mutta sitä voi käyttää sitten toisen ja siihen vaan sitten maalailee sillä menkkaverellä. Tohon noin. Ja siitä tuli kaunis tällainen menkkamuna. Mites Käyris, mites sä oot siellä saanut aikaa? Aika työläältä näyttää. Nyt tuli tollainen ruskea muna sieltä, niin miten nätisti valuu. Kaunis sävy siinä on kyllä, ihan terveen näköistä. Et siitä vaan sitten munia maalaamaan ja oikein mukavaa pääsiäistä.